Missä minä olen? Seniorikodissa. Elämä voisi vaikka alkaa eläkkeestä. Kaik olis edes. Monivaiheisen työurasi jälkeen pääset... Joudun. Joudun. Niin en mä jaksais. Pääset viettämään eläkepäiviäsi. Ketkä ovat aina joutuneet kantamaan yksin vastuun. Suuret ikäluokat! Missä on patsas? Niin! Suurten ikäluokkien patsas. Saat kehityksen jarru. Saat hiustukko lavuarissa. Vanhempain vartti, etkö huomaa? Nyt kuulkaa, Simo vaatehuoneelta on tosi pahoillaan. Ei luokkaretkeä, ei uimavuoroja. Karataan! Lämmiä elä. Eläkkeellä olossa pahinta on se, että tietää kaiken ja osaa kaiken, mutta kukaan ei kuuntele. Elo, heinä ja kesä. Kamalaa resurssien tuhulaamista.